Olen Ruut ja teen töitä S-herkkukeittiöllä ja pääsääntöisesti teen töitä tuotantolinjastolla. Päädyin Hokelannolle tällaisen opiskelijaprojektin kautta, missä pääsi Prisma-triplan avajaisiin ja sitä kautta sitten jatkoin S-markettiin ja sitten tulikin tällainen suuri muutos, kun pääsi omistajan palveluun töihin ja sieltä sitten innostuin lähtemään S-herkkukeittiölle. S-herkkukeittiölle valmistetaan ja pakataan valmis ruokia tai salaatteja, jotka päättyvät joko kaupan hyllylle tai ruokatorille. Erityisesti olen tykännyt monipuolisuudesta, että just että on päässyt niin kuin kaiken näköistä erilaista kokeilemaan. Se on ollut hienoa. Esimiehet on aina auttanut, että jos mä oon halunnut mennä jonnekin eteenpäin tai vaihtaa toimipaikkaa, niin on sitten suositellut ja antanut yhteystietoja. Ja vaikka olisin halunnut hakea kouluun, niin sitten on tukenut sitä koulukäyntiäkin. Haluaisin kannustaa nuoria ja opiskelijoita, että vaikka ei tietäisikään, että mitä haluaisi tehdä tulevaisuudessa, niin Hokelannolla on monipuolisesti eri toimipaikkoja ja tehtäviä ja sitten voi myös vaihtaa